En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella ja kiellä vähän aikaa. Ei siin oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei pitää varmaan kukaan muu mun ikäinen snai ja tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne käyttyy tai hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Niit puuttuu 2 miljardia aivosoluu. Miten mutsia vaan ja kyl niin toruu. Mut se vaan kinuuttaa New York koruu. Maailmaa